Lätkäpodcastin pariin. Nyt puhumme Lahden Pelikanssista. Pelikanssi voitti 5-0 eilen Jokerit. Mutta siinä kävikin sellainen juttu, eli 3 miljoonan joukkue ei saanut menestystä tällä kaudella. Ja viime vuonna tuli hopeaa monta kertaa. Mutta tänä vuonna ihan liian vajaaksi jäi yritys. Pelaajat ei pelannut peliä. Jos joku väittää, että en tiedä, niin kyllä Lahti oli 2 kertaa valittu ympäristöystävälliseksi paikaksi, eli vihreäksi kaupungiksi. Ja sen jälkeen tämä pelaajien hankinta. Ja koko seura flopahti siihen. Ja sitten kun kannattajaryhmä huutaa tuomareille saatanan pellet, niin ajatelkaapa sitä nytten, että minkäköhänlaiset paineet joukkueella on.